Get ready with me. Ja mä oon nyt siis mun kaverilla. Eli ekana mä laitan tämmöstä meikkivoidetta. Mä nyt siis laitoin mun meikkivoiteen, niin mä nopea etin mun blenderin. Täällä jossain sen pitäisi olla. Nyt siis löysin mun blenderin, joten joo, mä nyt siis blendaan. Sori muuten, jos mä en jäppäättäis mitään, koska mulla ei niinku tuu mitään mieleen, mut kyllä mä voin jäpätä, jos niinku tulee jotain mieleen. Mä ostin eilen concealerin, ja tää on vähän tummempi mun ihon, koska mä oon ruskettunut aika paljon. Niin joo. Mä oon nyt siis laittanut mun concealerin, ja mä menen nyt blendaamaan. Ja mä nyt blendasin mun concealerin, niin joo. Tätä just äsken bronzeria. Tuolla on ja tuolla on niin joo. Äsken levitin bronzerin. Ja joo. Sitten seuraavaksi mä laitan tätä. Me mennään siis huomenna mökille. Siellä meillä on poreamme. Niin aion varmaan mennä sinne. Sitten me käydään myös hotellissa. Tätä meni mun tukkaan. Joo, mä nyt siis laitoin tän, niin mä nyt menen blendaamaan. Koska, joo, anyway. Mä nyt siis levitin sen. Niin, joo, ja me nyt siis huomenna mennään sinne mökille. Me käydään myös hotellissa. Ollaan siellä pari yötä. Ja joo. Mä laitan siis nyt Elfin poskipunaa. Niin joo. Laitan tätä Elfin poskipunaa. Sitten mennään seuraavaan meikkiin. Mä siis laitan tätä kulmageeliä. Ja mä unohdin kertoa, että me käydään tuolla Ruotsissa. Me käydään siellä maailman suurimmassa karkkikaupassa. Niin juu. Mä laitan tätä seuraavaksi normaalista ostettua powderia. Koska mulla ei ole niinku esimerkiksi Emotionista ostettua, niin juu. Tätä seuraavaksi highlighteria, niin juu. Mä laitan vielä ripsaria, niin juu. Mä en tiedä niinku tykkäättekö te hirveän paljon Get Ready With Meistä, mutta juu. Mä tein tän vaan ihan sen takia, että no, jos te tykkäätte, niin sen takia ja koska mulla oli ihan tylsää, niin juu. Sitten vielä setting spray. Ja meikki on valmis.